Korpi Forest ja Tauko Torstai tässä, tervehdys. Hei, tänään taas täällä Sparkapilla, Turun Science Parkin tiloissa, törmäsin tuttuun startup-yrittäjään ja heti haastattelemaan sellaisella kysymyksellä, eli minkälaisia niin kuin kuormituksen tiloja tai tämmöisiä niin kuin, ensivaikutelmia, havaintoja oot huomannut tänään itsessäsi? No joo, tänään on monella tapaa tyypillinen päivä, eli tehty, tavattu asiakkaita, tavattu yhteistyökumppaneita, tehty workshoppia, eli aika semmoinen sosiaalinen päivä ollut, ettei paljon semmoista, niin kuin, semmoista omaa työhön, deep work paneutumista. Niin näissä tämmöisissä päivissä niin mua huomaan sen, että palaverin tai tämmöisen session niin kuin aikana, vaikka työ, jos tehtiin tämä workshoppihommaa, niin siinä se niin kuin ehkä se keskittymisen herpaantuminen siihen, että nopeammin haki sen kännykän, niin kuin, vaikka olisi pitänyt ehkä keskittyä siihen, mitä toinen sanoo. Niin, siinä huomasi sen, että hetkinen, nyt olisi ehkä hyvä ottaa semmoinen 5-minuuttinen tai pieni pätkä. Ehkä se on tämän päivän tekemistä leimannut, että se semmoinen, niin kuin, vaikka se keskittyminen ei ollut semmoista, pitäisi paneutua johonkin yksityiskohtaisen juttuun, niin silti se huomasi siinä, että kun oltiin pidempään jo jaagattu, niin piti rupea sitten ajatukset harhailemaan. Joo. Semmoinen ehkä vielä tähän kysymys, että huomasitko mitään eroa siinä, että oliko se että tämä keskittymisen herpaantuminen, että oliko se niin kuin aamusta vai iltapäivästä? Niin kuin, et voi sanoa otollisempaa, mutta... No joo, kyllä niin kuin sillä tavalla, että kun on tämmöinen päivä, jossa mentiin niin kuin, tavallaan tilanteeseen ja lounaskin oli vähän niin kuin nopea, niin kyllä se huomasi, että sitten tavallaan se iltapäivästä rupesi niin kuin enemmän olemaan näitä tämän tyyppistä oiretta siinä tekemisessä. Joo, eli nämä on tosi tärkeitä meidän niin kuin tunnistaa, että nämä varhaisen vaiheen kuormituksen tilat tai tämmöiset niin kuin merkit. Ja ehkä tässä niin kuin sulle niin kuin tämä Mikon vinkki tässä näin, että miten hän huomasi sen, niin, että onko sulla saman tyylistä vai tai jotain muuta, niin niihin on hyvä pysähtyä niiden äärelle. Mutta oliko sulla vielä jotain? Kommentoi tuohon alle. Jos haluat, jos se onnistuu. Mutta anyway, niin Tauko Torstai kiittää. Ja seuraavassa jaksossa lisää. Ehdottomasti. Kiva. Moikka.